Piha on tässä. Tuosta tullaan sisään. Tässä on parkkiksi ja tekninen tila ja tosta mennään sinne halliin. 2 kerrosta. Tässä päässä on tommonen toimisto. 2 iso nosto-ovea. Toinen ovi on sähköllä, toinen on käsikäyttöinen. Täällä on alainen tällä hetkellä vuokralla. Täällä on halli. Tällainen. Pieni toimisto. Toimistohuone. Löytyy isompi toimisto. Ja sitten tila. Sitten täältä löytyy, tuosta tultiin sisään päädystä. Täällä on pukuhuone. Suihku. Lavuaari. WC. Pesukoneen paikka. Ja täällä on pieni keittiö. Tää saa olla